Jotain taas tapahtuu. Nyt on ihan varma, että mikä. Aha, se on kehari. Tämä voisi olla hyvä syömäkala. 40 senttiä. Joo. Syömäkala. Tehdäänkin kalasoppa. No niin, eli tää operaatio alkaa sillä, että nyrkillinen voita kattilaan. Nyrkki. Seuraavaksi on kalakeittoaines. Mä oon itse kotona kuivannut. Tässä oli muistaakseni 300 grammaa perunaa. Sitten 50 grammaa purjoa. Jonkun verran tilliä, 1 kalaliemikuutio täällä ja mustaa pippuri. Tää sinne seuraavaksi. Noin. Sitten tuulta. Täällä on vähän vettä. No. Se saa siellä nyt kiehahtaa. Se menee jonkun aikaa, kun noin tavallisella kuivarilla eikä pakastekuivaamalla tehty, niin ennen kuin ne ennallistuu, niin siitä on hyvä aloittaa. Jos tietää, että lounaaksi olisi kalaa, niin voisi jo aamupalan yhteydessä tehdä saman homman tai laittaa termariin noin kuumaa veteen likoamaan, mutta nyt en tiennyt, että tänään tehdään kalakeittoa, niin aloitetaan tällä. Seuraavaksi elokuvan taikaa, kalasta paloja. Noin. Sopeasti alkoi sataakin, 10 minuuttia auringonpaisteesta kaatosateeseen. Perunat on nyt ollut 10 minuuttia likoamassa. Täällä alkaa turvat. Tää siirtyy tuohon sisätiloihin. No niin, pikkukotikokit siellä ruutujen takana. Nyt on 15 minuuttia perunat liannut, alkaa ennallistua. Laitetaan tuli takaisin ja lisätään vähän nestettä ja keitellään kypsäksi. Ne on tietenkin raakana kuivattua. On yhden hengen annos, ettei tähän nyt kauheasti lyhyen liemään. Noniin, sitten annetaan hetken aikaa keittyä. Noniin, vartti on mennyt. Hyvältä vaikuttaa, perunat on palautunut ja kypsiin. Seuraavaksi kalat. Miten tää onnistuisi? Ei ainakaan näin, elokuvan taika. Kalat on siellä. Pikku kiehautus ja hämmennys. Suolat on sopivat, kun se on yksi kalaliemi kuutio ja nautitaan ylhäisten näkkileivän kanssa. Oi niin.